Hyvää huomenta, rakas sisari ja veli Jeesuksessa. Sari Palomäki kertoi eräänä päivänä kristinuskon saapumisesta Turkmenistaniin sataprosenttiseen islamilaiseen maahan. Ensimmäinen tunnettu kristitty Turkmeni oli opiskelemassa Moskovassa. Siellä hän kohtasi kristittyjä, jotka kertoivat hänelle Jeesuksesta ja johdattivat hänet uskoon. Päätettyään opiskelut hän palasi kotimaahansa, pieni Gideonien antama uusi testamentti mukanaan. Kotiin palattuaan hän alkoi kertoa perheen jäsenille Jeesuksesta. Hän oli myös saanut Jeesus-elokuvan, jota katselemalla Perheen jäsenetkin ottivat Jeesuksen vastaan vapahtajanaan. Väistämättä uskoon tulleet joutuivat kärsimään uskonsa tähden, kun he kertoivat siitä kansalaisilleen. Batyr oli kuudes turkmenistanilainen kristitty, joka kertoi uskostaan rohkeasti, mutta sillä oli kova hinta. Hän joutui vankilaan, häntä kidutettiin ja vaadittiin kieltämään uskonsa. Lopulta hän murtui täydellisesti ja kielsi Jeesuksen. Hän pääsi vankilasta, pakeni Usbekistanin ja sieltä Norjaan, josta sai myös turvapaikan. Hän ryhtyi kalastajaksi. Koko ajan häntä kantoi syytös, että oli kieltänyt Jeesuksen. Hän tiesi, että joka kieltää Jeesuksen, myös Jeesus kieltää hänet. Mutta Pyhä Henki alkoi puhua hänelle, että Pietarikin kielsi Jeesuksen ja sai armon, ja Jeesus otti hänet uudelleen käyttöönsä. Batyrinkin koki, että Jeesus haluaa ottaa hänet uudelleen käyttöönsä. Nyt hän julistaa evankelmia radiossa turkmeenin kielellä. Näin Jumala haluaa uudistaa meidät kaikki, jotka koemme, että olemme joutuneet sivuraiteille Jumalan suunnitelmista, jotka hän on elämällemme tarkoittanut. Hän on antanut jokaiselle meille armolahjan tai lahjoja. Se merkitsee lahjaa plus tehtävää. Hän on uskollinen silloinkin, kun me olemme uskottomia, sillä armolahjojansa ja kutsumustansa hän ei kadu. Rakas Jeesus, auta meitä vaeltamaan niin kuin saamamme kutsumuksen arvo vaatii. Kiitos, että saamme pyrkiä yhä innokkaammin kutsumisemme ja valintamme lujaksi, Sinua ja johdata meitä tänäkin päivänä Jeesuksen nimessä. Amen.